No, lähdetään tuota loppupäästä liikkeelle. Ensimmäinen hyvä asia on laukaukset, se reagoi laukauksen pinnan. Se on laukausvarma. Seuraava on sitten tuo luoksepäästävyys. No sehän on hyvän tahtoinen avokoira, luoksepäästävä koira. Jopa mieluummin menee vähän yli, en tiedä sitten onko tuo kuinka pitkälle opittua, sallittua tuo kiipeileminen. Vähän vaikuttaa, että se on niin kuin tapa muodostunut tavaksi. Jossain tilanteessahan se voi jopa tulkita on pientä pidättyvyyttä tai sitten on jopa pientä miehistelyä. Molemmissa saattaa vähän tuon tapasta käyttäytymistä olla. Mutta se on +3 joka tapauksessa. Pieni vehmeys näkyy kas kummaa. Mutta ei tekemistä haittaa kyllä. Reippaasti pystyy siirtymään osiosta toiseen. Sitten tuo temperamentti, niin tämäkin veitikka on ollut aika jono alkupäässä, kun sitä mielenvilikkautta on jaettu. On saanut vähän isommalla kapustalaista, eli pikkusen tahtoo ruveta hajoamaan. Kaikki pitää keritä nähdä. Ja sitten se keskittyminen just siihen ärsykkeeseen, mitä tarkoitetaan, niin kestää vähän niin kuin se pystyy niin kuin haarukoimaan se itselleen, eli +1 erittäin vilkas. No hermopuulla ei ollut mitään erityistä. Täysin tasapainostahan me ei tuommoista säheltäjästä saa tietysti. No, ystävyydellä sanottuna, eli hieman rauhaton. Se on oikeastaan aika kuvaa ja osittain tuo kiipeileminen ja tuommoinen, niin se hermostaa se loppujen lopuksi viime viikossa lähtee. Mutta ei sillä mitään, se on sillä tavalla hyvä, että se rupeaa niinku vuotamaan sillä, että se omia aikojaan piippaa, vinkuu tai haukkuu silloin kun ei tarvitse. Sitten tuo taisteluhalu, kamppailuhalu, no se jäi kyllä varsin kevyeksi nyt. Leukojen käytön osalta ja itse asiassa kropan lihaksiston osalta kanssa. Et se on pieni. Ja saatesanat on melkein aina, että sitä kannattaa vahvistaa, jos harrastaa. Tuollahan se näytti sitä kamppailuhalua tuolla pimeässä huoneessa. Kun se tuli siihen sun luokse, niin roppa viru ja sieltä se venytti itsensä sitten päämääränsä, eli sinun luokset. Siinä nyt tuli semmoinen jonkinlainen henkinen taistelu, minkä se voitti ja pääsi päämääränsä. Mutta muuten tuo leukojen ja lihaksitun käyttö, niin se oli varsin kevyttä. Eli se on kokonaisuudessaan pieni, -1. Puolustushalua haetaan, no se pieni halu siellä on. Ja sehän on semmoinen asia nämä puolustushalut, ja että jos niille on tarvetta, niin ne aika äkkiä kyllä saa opetettua. Mutta onko siihen tarvetta, niin se on toinen juttu. Samoin tuo seinä. Siinä kun hyvin lähellä oli ja sehän rupesi niinku väistelemään, mutta kun sen piiskan kanssa hosuu siinä, niin sen verran se hermostui siinä, että se muutaman kerran rähähti vähän siinä ja kohdentui minuun, mutta hyvin lähellä. Eli se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua ja taas tämä rehellisyys ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Se on niinku hyvä arvokas piirre. Toimintakyky. No kelkahan se selvitti itse asiassa varsin hyvin, siinä ei tarvittu pyöriä eikä hyöriä, kun se ratkaisi sen. Ja eikä tuolla pimeässäkään mitään ihmeitä tapahtunut. Pyörähti se lähti, sitten se pyörähti jossain siinä puolessa välissä, tuli takaisin ja sitten sieltä loppujen peräpäältä niin pieniä apuja sai, niiskutuksia, niin sitähän se tuli sinne ja ratkaisi. Pääsi päämääränsä, eli sinun luokse.
Toimintakyky näillä näytöillä 1A kohtuullinen. Hyvään vaadittaisiin, että koiralla on myös aggressio ollut käytössä. Sitä nyt ei ehkä ihan kultsuilla välttämättä. Ei kuulu ehkä niin se rottuun pääsääntöisesti. No joo, 125, 120 plussa 10 miinus 110. Siis 30 kertaa.